siinä vaan siellä metrotunneissa sun mies kännissä polvistaa tosi osaa, että kyllä, eihän tossa niinku mitään. Mutta tiedätkö, se jengi näitäkin pitää kusettaa. Mikä siinä onkin? Miksi ei voi sanoa, että no, me katsottiin siinä kauniita rokkeita ja sitten mainoskatto ihan sanoa, että nyt ollaan pitkään jossa, että en mä kenenkään kuulon kanssa oot hyttynyt. Miksi pitää aina niinku oltiin New Yorkissa, oli kattoterassi ja syötiin lounasta. Ja se on kato justiinsa siinä, että kun naisille se on niin paljon isompi juttu kuin se kosiminen. Että he ovat niinku juonineet ja suunnitteleet omassa kaveriporukassa ja rakentaneet semmoisen niinku